Tervetuloa tähän suomenkieliseen versioon. Nyks haastumut tekee tämmösen Halloween-teemaisen videon. Se on nyt joku Wicked 13 vai mikä tää ryhmä, mihinkä meidät valittiin. Ja sitten lähetettiin vähän tommosia uusia meikkejä, joita mä tässä osan käytin. Mutta mä ajattelin, että mä teen vähän tämmösen erikoisemman alienin, ufon, mikä ikinä. Mä halusin, että siinä on vähän väriä. Mut silleen, että tää on sitten niinku Halloween-teemaisesti vähän kipeä tai sairastunut johonkin sortiin virukseen, kun se on tullut tänne maapallolle. Joten siksi nämä jutut. Toivottavasti tykkäätte tästä vähän erilaisesta alienista ja mennään tutoriaaliin. Mä oon jo valmiiksi blokannut mun kulmakarvat semmosella liimapuikkotekniikalla ja sen jälkeen pistin peiteainetta niiden päälle ja hitosti puuteria. Joten mä linkkaan tähän tutoriaalin, missä mä teen ne. Käytin myös näitä kahta pohjustajaa ja sit meikkivoidetta ja nyksin HD-puuteria. Ja kun ootte tämän kaiken tehnyt, niin sitten me otetaan tämän Nyx Ultimate-paletti, mikä on erittäin värikäs. Ja me aloitetaan tommosella pinkillä värillä ja mä pistän sen tähän ihan keskelle tätä mun luomeani. Ja sitten ne vaan tekee tommosta soikeroa tuota ylöspäin tai mikä ikinä onkaan tommonen vähän suonimainen juttu. Ja totta kai alaluomellekin pistän tätä. Ja sitten teen tosiaan tämmöstä suonimaista kuviota, kun siitä siveltymästä alkaa loppumaan väri. Ja tehkää semmonen design, mitä te tykkäätte itse, mutta mä halusin, että tässä on niinku keskikohtana tämmönen pinkki väri. Kaikki tuotteet mä linkkaan tonne alapuolelle, infoboksiin, videon alapuolelle. Otamme violetin ja sitä pistetään sitten molemmille puolille tuota pinkkiä ja soikeroa. Niin monta pinkkiä ja soikeroa kun teitte, niin sitten laitatte niiden kaikkien toiselle puolelle violetti. Ei ole pakko pistää koko matkalta. Mutta kunhan siellä on violettia suht ympärillä. Sitten me otamme tämän keltaisen täältä. Ja pistämme sen violetin viereen. Tämä on vähän niin kuin semmoinen highlight-väri. Tämä ainakin tässä vaiheessa oli, koska mun inspiraatio lähti mäkin tuosta kynsilakasta. Ja siinä oli keskellä pinkki väri ja sitten sen vieressä heti oli violetti-keltainen. Sitten tulee vihreä. Joten siksi mä hängen tätä keltaista nyt vähän niin kuin highlightiksi näiden kaikkien muiden ympärille. Otamme. Tadaa! Limevihreä. Ja tällä mä nyt sitten aika lailla täyttelin noita väliköitä. Mutta lähinnä mä tein tommosia suonistoja taas tonne otsalle ja niin kuin vähän niin kuin pistin noiden keltaisten juttujen viereen aika paljolti noi vihreät. Ja sitten mä aloin tekemään myös alaspäin semmosia squiggles. Ja se oli vähän niin kuin, että tää kuvastaa sitä, kuinka sairas tämä alien on, koska hän on täällä maassa. Ja se lähtee niin kuin silmistä nousemaan tolleen ylöspäin ja menee valumaan alaspäin. Joten paljon soikeroita suonia tehtynä vihreällä. Tämä on tämmöinen suht iso sivellin kuitenkin vielä. Sitten mä varjostelin mun nenää aika rankasti tällä samalla värillä. Myöskin samaa soikeroita nousemaan tuolta suupielistä ylöspäin. Ja ympäröin suun kokonaan tuolla limen vihreällä. Sitten mä aloin varjosteleen tuolla violetilla, koska mä halusin, että mun kasvot näyttää siltä, että ne on vähän niin kuin todella laihat ja semmoset uponneet vähän sisäänpäin jo, kun on niin kipeä. Joten mä tein tälleen niinku poskilusta tuonne alas leukaan asti tommosen muodon. Ja sit mä kävin myös mun hiusrajani tällä violetilla luomivärillä.
Ja ihan niin kuin noissa silmämeikeissä, niin mä pistän vähän pinkkiä tuohon samaan osioon sekaan. Sitten mä otin isolla siveltimellä myöskin tuota limeenvihreitä ja aloin täyttelemään näitä varjostuksien alapuolia, koska tää on periaatteessa semmonen pääväri meidän ihossa, tämä vihreä. Strobe Genius paletti ja siitä tommonen todella valkoinen highlight. Ja me laitamme siitä poskipäille ja aamurinkaareen. Sitten mä otin yksin kaksi tämmöistä tummempaa vihreätä, tai no tämmöistä niin kuin metsänvihreätä luomiväriä. Ja mä aloin tummentelemaan esimerkiksi noita mun silmän sisänurkkia, nenävarjostusta, ja sitten mä myös tein tällä vähän tummennuksia tuonne suupieliin, ja myöskin tein taas semmosia soikeroita vähän tuonne otsalle, koska tän on tarkoitus tuoda vähän syvyyttä lisää tähän meikkiin, kun meiltä niin katoo kaikki meidän syvyys kasvoista, kun on pelkkää tuommoista vaaleita suurin piirtein koko meikki täynnä. Ja sitten myös totta kai me tummennellaan sitä vihreätä, mikä on siellä varjostuksen alla, niin tällä tummalla luomivärillä, vihreällä. Sitten mä otin tämmöisen erittäin pienen siveltimen, joka on tosi jämäkkä, ja mä aloin tekemään tommosia vahvempia soikeroita tai verisuonia, että ne näkyisi oikeasti tosi selkeästi. Älkää välittäkö tuosta tosi pinkistä jutusta. Mä laitoin tässä pinkkiä luomiväriä, kyllä tekee lisää noita tommosia verisuonimaisia juttuja valuun, mutta toisessa silmässä mulla on huulikiiltoa, joka on tosi pinkkiä ja mä en tykännyt siitä, miltä se näytti, joten ignore that shit. Se ei mennyt ihan putkeen. Sitten musta luomiväri. Ja me oikeastaan tehdään tällä ihan samaa, mitä me ollaan tehty noilla tumman vihreillä, eli yritetään saada sitä 3D-efektiä takaisin meidän kasvoihin. Mä tummennan mun varjostusta ja mä tummennan mun silmän sisänurkkia ja mun huulten ympäryksiä. Ja sitten mä löysin tämmösen glam linerin, missä on niinku glitteriä. Ja mä laitoin sitä noihin pinkkiin kohtiin ihan tohon tyveen ja se sai mun silmät näyttää tosi semmoiselta märiltä ja sairailta. Mikä oli siistiä. Tää on myös erittäin nätti lineri. Sitten me otetaan Meironin lateksiä. Ja vanua, koska me teemme nytten tähän dekolteeseen ja tuohon keskelle kasvoja näitä infected-osioita. Ja mä aloitan, että mä otan vanupuikolla lateksia ja piirrän tämmösen ympyrän. Ja sitten mä pistän vanupallon. Ja sitten mä maalaan sen vanupallon lateksilla. Sen ei tarvi olla ihan täysin tiettikö, niin kuin valuva siitä lateksista, mutta kunhan se vaan ei ole semmoinen pörrönen vanumainen, vaan silleen, että se on vähän niin kuin tasaisempi pinta. Sitten voitte jatkaa ylöspäin. Mä aloitin tosiaan tälle niin kuin keskikohdasta, koska siitä on sitten helpompi, että on symmetrisesti ensin tässä niin kuin keskellä menee näitä palleroita ja sitten vähän silleen epäsymmetrisesti pistätte vähän sivuun tollaisia pikkupalleroita sen verran, mitä te haluatte. Ja totta kai mä kävin vielä lateksilla sit noi ympärystät noista palleroista, et ne häipyis nätisti. Puuteroikaan yksin puuterilla. Otetaan tätä vihreätä luomiväriä. Ja sit mä väritän joka ikisen valkoisen palleron tällä vihreällä. Te voisitte pistää meikkivuodetta tohon väliin, mut musta tää valkoinen antaa tosi hyvän kirkkaan pohjan näille palleroille. Niin siksi mä en tehnyt niistä ihon värisiä. Vivid Bright nestemäistä lineria. Käytämme tähän seuraavaan ja me tehdään tämmösiä niin kuin verisuonia myöskin näistä sinkoilemaan ympäriinsä, koska en mä tiedä, se näytti ällöltä. Ja sitten mä kävin vielä tummemmalla luomivärillä noin ympärykset. Toi lineri tulee näkyviin vasta myöhemmin, kun se vähän tummuu ja myöskin toi tummempi luomiväri, mitä mä tässä pistän näihin ympärille ja päälle, niin vähän niin kuin avittaa siinä todella paljon. Sitten päästäänkin näihin ihaniin solisluihin. Mä varjostelen ne. Mä menen ala- ja yläpuolelle tuolla olivivihreällä luomivärillä. Tai limevihreällä. Vaihtuu värikin jo tässä välissä.
Ja sitten mä vaan tummentelen tummemmalla vihreällä niitä pikkuhiljaa. Ja sitten mä otan tätä samaa highlightia ihan sormin. Ja mä pyörittelen sitä tähän olkapäähän. Ja sitten mä otan molempiin käsiin ja hiplailen solisluita niin, että mä saan niin mahdollisimman paljon semmoista highlightia, että se näyttäisi niin kuin sairaanloiselta tässä tilanteessa. Ja sitten tummalla huomivärillä jälleen kerran rutosti verisuonia. Nää näkyy niin paljon paremmin kuvassa, joka on mulla tässä pikkukuvana ja Instagramissa, joten harmittaa, kun se ei tullut niin selkeästi tässä videossa esiin. Sitten mä pistin lähelle tuota highlightia tämmöstä pinkihtävää luomiväriä myöskin, että se näyttäisi vielä vähän semmoiselta sairaaloisemmalta se iho. Sitten mä käytän näitä uusia Cosmic Liquid Metalli huulipunia. Toista mä pistän huuliin, että mä laitan sitä ensin pikkasen tuohon keskelle ja sitten mä pyörittelen sen sormella sinne, että se ei ole liian vahva. Niin tämmöstä mustempaa. Ja sitten tuota toista mä käytin noihin infected-osioihin vähän niin kuin lisään kiiltoa. Tämän jälkeen voitte pistää piilarit silmiin ja se oli oikeastaan siinä. Unohdin tosi hienosti tehdä outron suomeksi, mutta tosiaan kiitos kun katsoitte ja olen tosi onnellinen siitä, että Nyks pyysi mut tähän. Mä olin ihan yllättynyt siitä. Kuvasin tän taas yöllä, niin siksi mä kuiskin tuossa introssani hitosti. Ja linkkasin tähän viereen vielä nää mun Nyks Face Awards osallistumisvideot, koska ajattelin, että jos haluatte samaa teemaa niin kun videoita katsella, niin menkää sinne. Mutta ei mulla muuta kuin hyvää Halloweenia ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!